devo! Poi ma sento là! Hyvät rummi. Ihan hyvä suoritus, Sänkkä. Tsekkaa Niivo, tsekkaa. Gigan valokaa peli. Gigan valokaa peli. Haluat kostaa? Fuitsun kanssa. Kuulit sä mitä sun poika teki? Se oli Fuitsu Siimessin kanssa samassa kuvassa. Fuitsun läppäri koulussa. No on kyllä niinku joo aikaa. Hyi! Hyi! Sano sitäkin jotain. Hyi! Nyt en ymmärrä. Sano hyi! Jo tosi hyi! Nää on ihan helvetin hyviä nuudeleita. Siis kannattaa oikeasti ostaa. Viisanin kusta. Nyt voi jatkaa musani. Hei. Mikä tää on? Me saamme maistaa nyt nuudeleita. Se ei kuulu sulle. Ymmärrät, se ei kuulu sulle. Se ei kuulu sulle. Sulle ei ole lupaa toiseksi. Sulle ei ole lupaa. Niin.
voi sanoa sinä. Voit se joku muu spede. Morro, sulla on kamera siinä. Joo, pökkäsi sitä. Mä en osaa mitään. No ei se mitään, elitistiporvari niinku kestää sen. Elitistiporvari. Ressun niin, elitistiporvari. Niin vaan. Mitä? Laitettiin uusi kampanja, että vaataan syrjiin rikkaita. No mut aika rento toi kaavin käyty. Syrjitään rikkaita. Siinä myös, siinä ja siinä myös. Se ottiin vain ensimmäinen kohde. Joo. Mitä vittää? Se on tosi perversiltä. Ai se, mies se maistuu. Mitä? Mistä maasta tää on? Intialla, joo, siellä Intialla. Mitä taimaalaista? Tää maistuu siltä, että tänne olisi sulatettu jotain maahtokarkkeja. Niin kirpeet omena maahtokarkkeja. Parasta, mitä mä oon ikinä juon. Onko hyvä saksalaista pisamin kusta? On, tosi hyvä. Lehosmaa. Saapa. Kiitos ja ole hyvä näkemys. Syökää nuudeleita. Ne oli ihan hyviä. Onko nyt hyvä fiilis? No ei. Miksi sinä ollaan minusta? Onko sellainen perfect copy? Mites sotas? Sotaan... leipäkepa. Joo, siis kiitos kysymästä. Tämä on erittäin hyvä fiilis. Se on kadonnut. Se on kadonnut. Saatana. Joo, lupaa tällas. Vittu mua vituttaa kanessa. Vittu. Perto lukko peikon. Mä ikinä. Täällä on tää vitu epämetallipaskana, ei tästä mitään. Tästä näet sun, kato, otetaan vähän haastaa. Tässä samat tuli muuten. Sä meet tänne alas. Näin. En mä pyydostaa se selvinpäin. Sit sama kato, jalasta kiinni. Sitten sit silmät kiinni samalla. Ei se on sit jos käytät jalasta kiinni, niin joudut samaan kalikuun. Pystyt. Kato silmät kiinni. Mä oon vituttaa kun mun korvesti. Kellä se on? Onko nyt hyvä fiilis? Kyllä, erinomainen. Jättiin se eka kartta, tää toinen tuli tasan, että tulee kolmas kartta. Miltä nyt tuntuu? No, sydän kumputtaa. Se oli tärkeä peli rakentaja. Vestataan. Miltä nyt tuntuu?
hyvä fiilis. Loistavaa. Entäs nyt tuntuu? Juu, mikäs se kysymys on? Kello 16 aamusta. Laskekaa siitä. Kello 12, 24. 28 tuntia on nyt aina. Uusi Anna ja Viikin poika. Sinä tulee Herran nimi. Uusi raja ilmestyy tässä. Venäjän raja. Muutammeko me Albaniaan? Onks sun sytkäriä? Me ei seurataan. Mä oon koko ajan täällä suorassa lähetyksessä. Kuusi ysyn. Vittu sä varastit sen. Kuule homo! Kuule homo! Tuus tänne mimmää! Niin täällä lähesty täällä Anni studiota joo. No niin, hyvää huomenta. Oot sä homo? Se ei oo nukkunut yhtään. Se ei... Mä kysyn, oot sä homo? Joo. Le os. No niin, kerros, millä häksellä sä pääset kärkeen? Mulla on tässä aimbottia ja VH-ta ja... Kyllä se on asia. Okei, se on tää mappi on. Näytäpäs vielä niitä statseja kameralle. Tossa noin. Oi jumalauta, kato tossa vielä taas. Se on jo plussan puolella. Tällä kaudella taas menee hieman paske, mutta tää nyt olla huono, jos olitte CS-pelaaja. Miten kommentoit asia? Näetäks mitä CS on? Give it a talk, it on me. You can say it right to my face, ja. Kato. You can say it right to my face. Can you hear me? You stupid. You stupid. Stupid is sleeping on one party. Yeah, that's nice. En itse käytä huumeita, mut joskus voin ottaa hatsin. Kevin Tandon. Vuoden kovin räppäri. Spreijaa, teke vippa mulle skini, halu, halu, kadu. Vetä brekkuu, polta kadu, et joutuu venki. Poka muiji, hehe, niillä on kauniin speissi. Teke lähtii, muija lähtii, kuka on must mailis. Pika tällas laris, pika aslani on must aihin. Mutsi mun itse jutusta, kyllä. Talvella en kyke mennä ulos, saatas töke ja on niin kylmää. Mitäs tykkäsit äskeisestä? Juu, ihan hyvä. No, parasta, mitä mä oon ikinä juon. Mitäs tykkäsit tuosta äskeisestä esityksestä? Se oli aika hyvä.
ihan hyvä. Miksi harrastat hanmuudia? Koska se on niin mukavalla. Huolto kasvaa, rohkeus kasvaa. Mieli virkistyy, jaksaa koulussa paremmin. No, mikä siinä on niin kivaa sitten? Tulee hiki. Tietenkin. Onko se nyt sit kiva? On. Tulee hiki ja sitten saa levätä ja vähän rääkätä itseäsi. Hauska. Ei se mun mielestä ole kiva. No on sekin. Ja miksi sä oot tää? Me kiusataan kavereiden kanssa toisiaan tässä. Tein mallis. Okei. Hieno vihreä pöytä. Joo, kyllä. Tämä pöytä liina. Ja vihreitä paikkoja. Yritän nyt vaan. En mä osaa kysyä mitään. Missä Sönkkö on? Kerro nyt jotain näistä jutuista sitten. No, mitäs tässä? Meillä on tämmönen... keudan tämmönen... Onks tää opinnäyttö? Tämä on ihan tämmönen Enterin yhteinen pöytä. Kuinka monta opiskelijaa on Chipoon Enterissä? En minä tiedä. Tarpeeksi. Joo. Hieno juttu, kiitoksia. Kiitos. Täällä on sulla tällainen Chipoon lukion huulirasva, oli hyvä. Kiitos. Sitten saat molempien oppilaitosten. Tosi upea. Haluatko sä nähdä näin? Joo. Käytä sitä. En käytä. En mä halua tätä käyttää. En käytä. Haisee paha. Eikö siis ihan hyvälle haise, kun mulla on huulet tota ero? Niin mullekään. Keudan huulirasva. Aina pehmeät huulet. Moro. Mitä jättää? Minkälainen on? Se on rappi. Mulla on kantoja. Keudan huulirasva on aina pehmeä huuli. Aina pehmeä huuli. Aina pehmeä huuli. Aina pehmeä Bye.